Tervetuloa videolle. Tänään pelaillaan vähän eri peliä kuin mitä ollaan tuossa viime aikoina pelattu. Eli tällä kertaa vuorossa on Arkki, käydään vähän tutustumassa sen maailmaan. Hyvinä opastajana tuossa oli Nysse ja sitten Kontsi ja Pyrtsi, että niillä oli aika hyvin jo valmiina hommat siellä, kun meikään lähti amatöörinä liikenteeseen sinne, mutta ei mitään, mennään videolle ja katsellaan, että mitä saatiin aikaiseksi. Joo, katsotaan mitä tästä Arkin pelaamista oikein tulee. Mä oon joskus Xboxilta tätä testailu jonkun verran, mutta siitä on aikaa aivan saatanasti. Ja mä olin silloin semmoisilla serverillä, missä ei ollut muita ihmisiä pahemmin. Et joku kaverin kanssa oltiin kahdestaan pyörimässä. Harmi kun loppu 4x. 4x justiinsa eventti. Tossa on nelinkertaiset XP:t ja kaikki, niin jos niin, tulee kielempää. Niin, jos, joo. Varmaan vähän hitaampaa normaalisti toi levuttaminen. No, mutta saa se levua, kun se jos lähtee pyöriin näillä rekseillä ja tuolla spinoilla, niin se saa tuolla spinoakin levua. Enkä mä tiedä. No, ei se oo ainut vaattanut saa tai lopeta ja noita nostettua. Muutenhan periaatteessa ei tarvi pystyä juurikaan tekemään aluksi ainakaan yhtään. Tää hahmon luominen onkin heti sellainen aika mielenkiintoinen juttu, että minkälaisen tästä oikein tekee. Onko siinä nyt mitään väliä nyt sit loppupeleissä, mutta... Joo, ei vaan, täällä näkyy ihan vitu häryäkin porukkaa. Tehnyt ihan ihme epämuodostuneita ukkoja. No, eikö tässä, niin kuin, tässä pystyy niin kuin, periaatteessa kaikkiin noita eri juttuja, käsiä ja jalkoja ja kaikkea pituutta, eikö siinä pysty säätelemään, niin sitten saattaa jonkun ihan korillan näköisen tyypinkin saada siitä. Joo, niin mä oon vähän ymmärtänyt. Upper face size. Onko tässä mitään valmiita niin kuin naamoita tai mitään tommosia, vai pitäis tässä valmiita? On kyllä randomai. Eiku niin, tossa on toi noin. Katsotaan, tulisiko tuolla randomaisilla mitään. Siitä tuli joku hirveen epämuodostunut paskiainen heti. Ei saatana, isot rinnat ja tuosta rintojen alapuolelta niin helvetin laiha ja lantio paksuja. Siitä joo, on reidet on ohjat kuin tikut, mut pohkeet on ihan semmoset jutilan pohkeet tossa näet. Upeeta. Sitten tuli joku kääpiö, meillä on hirveät hauvikset. Tähän tekee niinku... Meillä on aika lailla niinku Norbinne. Sitten tuli tommonen Hulkin näköinen äijä jo niinku yläkroppasta ja alakroppaa. Sen näköinen, että on salipäivät jäänyt väliin. No, ei tässä niinku... Kyllä tiedä. Aika tämmösiä surkastuneen näköisiä tulee osittain näistä hahmoista tässä, kun painaa tänne randomia, että... Niin, nyt se on valaampi. Oi. Ei tää peli niinku haluu tarjota jonkun tämmösen oikein kunnon apinan tähän. Katsotaan, tulisiko sieltä yhtään semmoista järkevän näköistä. Ei jumalauta, ois pitänyt ruveta vaan ite tekee sitä hahmoa, eihän näistä... Saaks jotenkin sellanen niinku normaalin näköiseksi tästä suoraan? Joo, tossa on Reset to Default, joo. Joo, minne sit oli ihan normi jutulla ja sit vähän muuten laitoista. Näkö tästä vielä suoraan vaan? Joo. Ai, kolori vaihdetaan tommoseksi. Mitä tapahtuu? Mä putosin kyyvistä, miksi? Joo, kato, no nyt liian lähellä tuota luola. Siinä luolassa ei tarvii lentää. No missä se on se koko helvetin? Tuolla se istuu tossa luolasuulla. Missä? Siinä luolasuulla istuu. Tuolla. Naaman ulkonäkö ei pysty ilmeisesti hirveästi muuttaa. Kyllä siihen vissiin poskia sai isommaksi ja pienemmäksi. No joo. Kyllä mä niitä kävin vähän läpi, mutta muuten toi, niin toi nenä ja kaikki tommoset noin näyttää ilmeisesti aika samanlaisen. Joo, se on aika. Eikä sillä väliäkään kun armorit päällä on melkein koko. Joo. Oikeastaan tuo seurattu. Mä menen tuohon Beatzone 1 ja katsotaan minne mä tuun tossa noin. Joo. Tehdään toi Survivori tohon. Kylläpä paistaa aurinko kivasti. Silmiä kirkastaa. Missä laaks tää mun äijä? Pyrtsi. Onks tää minkälainen serveri, et tuleeks tää jengi heti tappaa sut tohon ensimmäisessä? Tää on PvE. Ei, Pyrtsi. Mislaaks tää mun äijä vai ei? En mä kuule.
En minäkään, sitähän mä oon yrittänyt, mä en tiedä vislaaks tää. Pitääks mun eka hakata puuta tässä niinku nyrkillä ja... No, mulla ei yhtään mitään. Missä sä oot? Tossa on täällä rannalla tälleen mukavasti. No nyt se vislas ainakin. Missä tää tommos isoa pronttua? Pitäis kaukoputkella kattoo sitä. Ei, se, ei joo, pyörii niin paljon, kalliolla. Mä pysty millään. Tässä on jotain muitakin dinosauruksia vieressä, en tiedä yhtään, että... Kaukoputken kattominen on niinku sellainen juttu. Onks nää vaarallisia vai ei? Voihan mä sillä yrittää kattoa, mutta... Niin kerääks tää eestä noit kiviä? Joo, kerää. Mä yritän nyt etsiä sua, että missä nää on. Joo. Tuntuu jotenkin... No, en tiedä, ei nyt näytä... Mun pitäis yrittää viislata tässä, että mä löydän sen jostain, kun en mä löydä sitä. Vähän pehmeellä näyttää nää grafiikat jotenkin, en tiedä miksi. Hajuukan missä se on. Vetää semmoista rallia. Kota, löydettäisikö? Tossa on tommonen, mikä tää nyt on tää... ...systeemi tässä. Ei. Aina kun mä sen löydän, niin mä pystyn kerkeenä vislaamaan. Täti toivoa, että tää on tosiaan lihansyöjiä noin dinosaurukset. Joo, mekin ennenkin jäljumme. Mulla on ilmeisesti vähän kylmä, kun tossa on joku jäänkuva tossa. Mikähän sä oon? Tässä tai oli... lähtee juokse peissille. Jotain vaatetta päällä. Näkyykö se, onko se ne semmosia... Onko se minkälainen se alue? No tässä on joku tommonen iso rakennelma tommonen vieressä tommonen tota niin... Tässä on joku portti ja... Tossa on joku rakentanut oikein sen kämpän tähän näin, että en tiedä, tohon kivien päälle tai tohon vuoren päälle ja sitten tässä on tota niin... Tässä, onks tässä joku tikka tässä näin? Oh. Tuonne vuoren päälle. Se brontosaurus mun mielestä on tuolla vuoren päällä liikkumassa. Katsotaas. Kenen paikka tää oikein on? Owner Bryggerne. Mikä? Owner on joku... Bryggerne on tota ne. Millä sä saat sen pysää? Level up tuli. Selvä. Se on sitten seurannassa. Sulla edelleen, että vislas pois ennen kuin lähet siitä kyllä. Juu. Otapa kartasta varsin tuota, elikkä ämmää, niin... Mappi, mii. Paljonko lattitude ja longitude? Lattitude on tossa 40 paikkeilla ja longitude on tuolla 40... 30, varmaan 35 suurin piirtein. Tuli tällanen nää hanskat. Tuohon tuli joku, jolla on lohekäärmeen kanssa viereen. Tuleeko toinen valkoinen piti viereen? Tuli jo. Noni. Mikä tapahtuu? Missä? No muutama raptori tää vitu. Ootsä tässä näin? Mä oon tässä. Joo, ok. Elikkä tota, niin miten tähän pääsee kyllä? Meet maahan. Joo. Vittu, meikä meni hirveelle ryminällä. Tänne satana. Saanko mä sä pyytä? Sä saa stressiä sen raamaa. Ai niin. Okei. Okay. Ja sitten ensinnäkään, ensinnäkin tolla napilla ei. Juu ei. Mun pitäis tota niin... Tossa on toi portti, niin juokset sen alta tuolta tonne toiselle puolelle. En sit tarvi mihinkään juosta. Aina kun sä haluat laittaa tän... Sä oot raita sen. Ai yhtä lailla. Pelottelen näköisiä kavereita. Vittu oikeestaan se on oikein. Kun pitäis nukkumaan. Mikäs tässä on tuota... Yliarvostettu. Joo. Selvä. Otat sä pyritsi sen kyytiin siitä kynsiin? Avoin mä yrittän. Joo. Tää vaan, vois pitänyt ottaa kotka, silloin olisi vähän helpompi. Jännittäviä arkinen ensi hetki. No. Minunhan pitää tehdä tuollekin se satu. Siinä paikallassa. Joo. Ui, apua! Ai se tolleen nappaa kyyti. Okay. Lähdettiin lentämään. Lohikäärmenä on ylisuuria lepakoita. Ei ollut Game of Thronesin lohikäärmeitä.
että on lohikärmet ja äiteen. No niin, selvä. Tähän näyttää hyvältä, että täällä on vähän reksejä ja muuta herkkuu tässä. Kyllä täällä on. Tässä varmaan, onko tää joku tommonen niinku kasvimaa tässä vai mikä tässä on? Tässä kun tämmönen kasvihuoneen näköinen paikka tässä. Joo. Niin. Otinhan. Mähän kyselin, et pislailin, mutta... Kovasti se sua seurailu. Oi vittu! Mikä? Tuo. Mä ammun ton kohta alas tuolta. Oho, oho. Mä ammun nuolia jonkun verran, kun idiootti mikä idiootti se. Älkää... No. Visle stop on. Mm-hmm. Visle follow. Mielenkiintoinen kokoelma kaiken näköisiä elukoita. Joo, se on. Raptoreita. Ei. Miksi se lähde pois? Tää rotta on kivan näköinen. Kaveri. Eetä ja behavior ja disable follow, jos ei vislaa. Oletko sitten minkä aikaa pelaillut tällä servulla? Ensimmäinen. Viikko varmaan. Joo. Säilyykö nuo levelit vai onko teillä muuten vaan jo noin korkeat nuo levelit tossa? Niinku joltain jos muilta servulta tulee. Nyt se ei seuraa. Onnemma on tällä servulta hommattu. Joo. Niin, oliko sillä nyt se mitään väliä mihin mä laitan noita pisteitä tossa? Niin ne kannattais laittaa, kun mä oon vähän... No forttiturehan ois nostettava vähän johonkin 30 varmaan ainakin. Niin, joo siinä... Mutta se kannattais aloittaa? Pystys lumialueella olemaan. Mä laitoin forttitureen nyt ainakin, se on nyt kakkosessa, kun mä laitoin yhden pisteen siihen. Mutta niin kannattaa... Mulla on nyt joku 2 pistettä vielä jäljellä, että ei tässä oo healthy stamina, oksigeni, miten foodi. Mä en tiedä, miten sit kannattaa. Oksigeni no. Ei tarvi laittaa mitään. Joo. Eli siihen ja ruokaa ja veteen ei kannata, mullakin ottaa 20 molemmat. Joo. Tietysti ruokaa joo voi laittaa, mutta veteen ei, kun sulla ei varmaan oo semmoista, mutta tups tänne näin, niin... Joo, kyllä tää puolittaa. Tosta saat tommosen. Nyt alkuusi. Selviytymispaketti vai? Se on vettä vesikanttiin. No, pick up. No niin. Loistava. Okei, rautaa se ei kävennä. Täällä on jääkaappi tässä. Tän kotkan täällä toisella puolella. Sieltä on ruokaa saa sieltä. Niin. Tettua. No niin. Koska niitä sä nyt ainakin alkuunsa tarvitset. Joo. Ja no tietysti painohan on semmonen minkä kannattaa jonkun verran edes laittaa. Paljon mulla on. Mulla on 400 itellä, mutta mä oon 200 levuna. Joo. Ja heltti mulla on 400, stamina 190. Ruoka 120, vesi 120. Joo. Meledamake 140, fortitude 34. Joo. Kyllä. No meledamakehan ei sinänsä sulla niinkään vaan, jos elukalla on tuolla ja nolla keräilee nolla elukalla, eikä käsiin hakkaamalla mit kerään noita. Niin. Et sitten se vaikuttaa, jos käsiin kerää puuta tai jotain kirveellä ja semmosilla. Joo. Kyllä. Sitten se vaikuttaa siihen, mutta... Et sitä ei nyt... Ei kovin paljon niinku loppujen lopuksi tarvitse. No toi veitti on se, että paljon sä pystyt kantaa vai? Joo. No mä toi helttiä, sit mä laitan tohon veittiin vielä nyt toi alun vaikka. Niin toi points available. Mitäs täällä nyt on? Nyt tuli 24 engram pointseja. Tuolla on ehkä level 6 spark powder ja narkotikki, mikä kannattaa sitten avata. Ah, ok. Mihin sä heitit ne kamppeet? Mä tähän näitä
Joo. Mitä musta teit? Mä heitin sieltä ihan väärin. Aha. Okei. Okay. Mitäs sinne tota niin piti tulla? No. Sen... Se vihreä... Ho. Ei. Ups. Meinasin ruveta tuhoamaan tota. Sen yhden hakuun. Niin tää vihreä hakku, joo. Niin. Drop. Noin. Ja sitten mulla on täällä sulla vielä tuommonen ja tuommonen. Noin. Loistava. Sitten täällä, täällähän on niinku, tässä on nää kaksi kaappia tässä reunassa, niin niissä on semmoista, siellä on niinku jotain jotakin niinku paikkia ja metallipaikkia ja semmoista niinku aseita, jos niin, niin, okay. Mitä nyt varmaan mulla... kannattaa edes toi paikki ottaa. Mulla toi metallipikki on ja sitten on tota, niin toi hatsetti löytyy itseltä ja sit tossa on jo, niin toi kanttiini niin on tossa. Tuo primitive paikki. Se on niinku keihäs. Joo. Eikö sitä polumeeriä missä? Se huomasitko näkö, että se hyppää aika korkeeseen lu. Oho! Joo, ne aseet ja veet ja tää on melkein tuolla Saktion parissa. Joo, mä laittelinkin just siinä tässä. Mikäs tää oli tää Tor... Mikäs... Primitive Torch Sparkler kautta weapon, mikä... Provides lightness on warning... Joku warming... Warmed... Niin, soihtu, saat valo. Se on soihtu. Ja mekin voidaan käydä hakkeen sulle tämmönen, jos lähdetään hakemaan tämmönen koira. Onks tota niin toi... Missäs tässä näkyy se, että paljon... Tämä on tämmönen tää, kun painaa tosta niitä... Näyttää valoa. Tuo safkapuoli, niin onko se tota niin... Se on se lihankuva. Se on tuo... Reunassa. Niin se on veden alapuolella. Niin. Joo. Joo. Se alkaa kyllä sitten valittamaan. Älä jos ei niinku muista aina kattoo niitä. Niin se vaihtaa näkö... Sitten salama on sitten stamina ja... Ja niin se menee kyykkyjä äkkiä maihin. Iso kakkapökälä. Jaa, niin se juo suoraan, kun painaa tuosta akson päälle. Eiku tota niin tota numeroa tuossa noin. Joo, ja sen voi täyttää niinku... Joko vedessä käymällä tai sitten täällä on... Kasvihuoneessa on muuta hanoa. Kasvi, niin. Sinne laittamalla sinne hanan inventoriin sen. Kuhan... Saanko ton tota niin jotenkin käteetön vai onko se vaan tossa silleen tossa action baaris koko ajan tossa noin? Joo, se on siinä vaiheessa. Kyllä mä käytän, niin se juo. Sitten kun sä käytät, niin se juo. Ja tässä kun missä lukee nyt drink... Niin painaa F siinä, niin se... Niin, avaat sen inventoriin ja laittaa sinne sen vesi. Niin näkeeksemme, että miten täynnä toi on toi vesi? Siinä alalla on se sininen palkki. Niin, että silloin kun se sininen parkki on täynnä, niin siinä on vettä. Joo. Joo, okay. Silloin se on niinku täys. Ja tuosta kanttiinista ei häviä vesi. Meneekö nämä pilalle nämä lihat? Meni. Joo. Eli ne ettei kannata koko ajan kannilla välttämättä mukana täällä. Ei no, se haittaa. 30 niin. Pitää matkassa, niin ne riittää aika joo. Pitkälle. Joo, siinä vaan lukee, että spoil time joku tyyli 9 minuuttia. Joo. Tuota. Se niinku, siitä pilaantuu yksi siitä, sit se aika lähtee alusta. Aha, okay. Eli se ei pilannu ne kaikki sinne sama, siinä ajassa. Joo, joo. Tässä on sitten sininen kirveskin. Minkä värinen kirves sulla on sillä? Mulla. Joku tommonen... Ihan normaali. Missähän se hiittäis? Noh, Rexi rupes paskomaan tossa. Tuosta kato, tai tuo itelle, tuo on parempi. Mitä? Missä on kakkapakäne? Missä? Siinä mulle, se paskoo tossa. Katsotaan, oliko se parempi. On se, kun sosi niin.
tolle pisteessä sattuu. Niin joo, totta. Tää siihen menee. Mä en tiedä, osaanko mä sen. Missä teillä on noin tota, niin teidän kaikki puutavarat ja muut, vai onko teillä mitään semmoista täällä? Täällä taitaa olla täynnä nämä arvot. Siinä ulkona on 4 kaappia, mitkä on täynnä jokainen yhtä materiaalia. Niin. Niin, okay. Laita sinne, jos haluat, niin laita tuonne rottaa tuohon tähän linja-autoon, mikä on täällä. Joo. Tää on kyllä hauskan näköinen kaveri. Ja olipa mut arunna se vittomainen teivot. Se oli se, millä mä kuolin satana 10 kertaa. Siinä on tuota, se on semmonen... Se on semmonen kiva... Sillä kaveri. Pääsee lujaa. Siinä on niinku... Siinä ei ole mitään muuta isoa kuin kääntösenä. Niin, no se on jotain sekin. Ja sitten se ei mahu kuin tämmöstä saatana aviauksesta ulos sisään. Niin. Se on niin ison näköinenkin, niin eihän se ole pienemmästä mene millään. Tuolla tota mistä niitä... Minkä mä näytin sen, mistä niitä lampuja... Onko ne täällä rannassa vai kalaa? Joo, siis no, siinä on yksi kala siinä, missä sillä rotaalla äsken pyörit. Jos on. Sitä ei välttämättä oo siellä. Siitä ei kannata mennä alas. Joo, se on vähän jyrkän näköinen tää. Jyrkän näköinen kallio. Kalaa, vittu, eikä täällä oo mitään kalaa. Siinä on, jos on. Ei sitä oo aina. Se on semmonen delfiini tai joku tunti. Semmonen, mikä on kuollut siihen rantaan. Miten lenteleekö nyt se tuolla alhaalla? Missä sä oot menossa? Missähän mä sen näin? Otan vaan tuolta maakin tuolta kotka. Täällähän lentelee. Mikä? Kotka tuolta. Missä tuolta? Hallis. Messuhallis. Otat sieltä kotka. Kontsiko sen teki sen satuun? Mä tein äsken. Onko sillä mitään väliä, minkä kotkan mä otan näistä? Ei varmaan. Ei varmaan. Mitäs tää oikein lentelee tällä? Tuskin se jotain, no, mä tiiä. Pitäis laittaa varmaan semmoselle asetukselle, että se puhuttaa ees F. Mitä? Jos tiput sitä kyvystä. Niin millä asetuksella? Se puolustus ihteen. Niin joo. Mut tota... Et vaan E-tä paina, kun sä oot se selässä, niin kaikki on hyvin. Joo, jos tässä painaa tota shiftiä, niin meneekö tää nopein? Se lentää lujempaa, joo. Joo, ja sillä näkyy niinku staminat siellä yläkukkeella. Ja sit kun se loppuu, niin sehän tulee sitten alas kuin kivi, että... Aha. Sitä tota niin kannattaa vaan silleen vähän miettiä ennakoida sitä, että joku semmonen turvallinen paikka mihin laskeutuu, koska sillä kotkalla ei ihan joka ikiselle pärjää. Niin ja sitten jos sä laskeut johonkin veteen, niin se sit heittää sut selästä ja se leijää loulukon. Tai ilmassa. Niin, tää tykkää vedestä. On sama, ihan sama millä lentävällä nää ihan syvälle. Nämäkin heittää nää vyvetkin selästä joskus. Nää vähän syvemmälle pystyy menee, mutta se kotkalla kun kastuu varvas, niin se heittää sitä lentävästi. Jaa, ei tykkää. Se ei tykkää yhtä. No nyt sä näytti, että veteen voi mennä kävelessä. Ja sitten toi... Toi. Välilyönnillä laskeutuu. Joo. Sitten jos tota, no, raptori tulee tutuksi, kun sinne ulkopuolella pyörit vähän aikaa, niin se heittää sut sitä kyyvistä. Joo. Se heittää sut kyyvistä sitten niinku... Ja siihen ei sitten ihan heti mennäkään takaisin. Okay. Ja sit se todennäköisesti Se ottaa sut niinku kiinni ja hakkaa sut siellä alle ja saat niinku... Sulla ei oo paljon hipareita, niin se tappaa sut todennäköisesti. Joo. Kuulostakin lupaavalta. Kuulostaa, joo. Semmosta se on. Sä et kestä vielä niitä... Mutta niinku me kestetään se muutaman kerran jää sinne. Lähetäpä tekee sulle GPS, silleen sitä on. Mä tuon tuota... Polumerin saanut silleen, kun... Latautuuks toi siis toi, aina toi stamina silleen, että kun lentelee hitaammin tässä näin? Eikö se ole täällä maassa? Maassa ja sitten se kuluttaa ruokaa siltä elukalta, mikä näkyy siinä staminan alapuolella. Eli sitä pitää olla sillä inventorissa niinku lihaa sille niin, lihansyöjille niin. Ja marjoja sitten. Kasvissyöjille. Vähän niinku kompsille. Kyllä.
Mutta ei siinä niitä marja-elukoita olekaan oikeastaan, se doeri on. Sillä hakataan vaan kiviä ja... Ota tuosta nyt, tässä paprissa on tuo kepsi sulla. Sitten on se ankylosaurus, sillä hakataan metallia ja oikeastaan mitään muuta. Että ne muuten ne pojottaa siellä vaan. Niin minne sä laitat se kepsi? Se on tässä missä mä seisin tässä laitoksessa. Painat F-ää sitä, F-ää siinä, niin se on vaan se ihminen. F-ää. Siellä on allalla on se PTS. Tätähän pystyy myös pelaamaan, jos haluaa olla niinku jolla tajia, niin pystyy pelaamaan ohjaimella. Niin joo, tässä on ohjaintukin. Niin joo. Tää pitää kai tää hiirellä näppiksellä ehkä kätevämpi en tiedä. Joo, ja sitten kun laitat sen action pairin, niin tää näyttää sitten tää kepsi sen tarkat koordinaatit, missä sä oot. Ja sitten jos näissä elukoissa on paikantimet, niin tää vissi. Eikö se tällä hetkellä? Ei, se pitää olla se... Mä en tiedä, oliko tuolla meillä yksi. Se oli helvetin kallis tehdä se masina, millä sä pystyt kattoon ne sitten. Niin näkee, niin tässä näkee nää koordinaatit. Tääkin on 45.4 42.8 tämä. Missä se näyttää se? Sulla pitää olla first personassa ja avata se, laittaa se kepsi kättä. Jaa, niin painaa tuota. Niin 45.4 ja 42.7. Joo. Noniin. Sä saat kartankin kaveriksi, jos haluat. Siinä. Kun painat M-ää, niin... Niin, totta. Kuka pystyy tekemään laki? Siitä näyttää suunnankin, että missä on tota niin vesti. Lakiin. Niin. Vestia, Nordia, Sauttia. Näin edespäin. Kontsi pystyy ainakin. Joo, pitäis. Joo, mä en osaa koko sillietä tehdä sitä. No ei niitä tehäkään siellä, niin se voi olla, että niitä ei silloin osaakaan tehdä. Eli täällä on niin nää vaatteet, joo. Joo, tuolta kontsi tekee tuon hatuun vielä. Pystyks ne... Missäs ne... Tuolla linnus puolella, missä ne on tuolla. Aa. Vai linnussa? Siis mitkä? Polymeri vissiin loppu, tai eikö ei ole? Siinä on hattu. No, sitten vaan ne niskahan. Olisitte sä tietysti voinut ottaa ne vielä pois ja käydä kahtoa, onko meillä hunajaa täällä. Mitä? Eikö ota ne kamat pois, jota te käy kattoo, kun tuolla hunajaa tuolla pesässä. Joo, todellakin. Heti. Täällä näin. Niin kauhean vakavaa. Täällä parikin kertaa. Ilman kun mä veikkaan, että tuo kuolo on, jos se purppii. Tänne näin kato. Ai niin, kun se on niin pikkuinen le... Niin. Otat ne kamat pois ja sitten kun menet tänne inventoriin kattelemaan. En saatana mene. Ne kamat, kun sulla on päällä, niin nää ei tee mitään. Joo, niin, kyllä. Mutta niitä, kun sulla ei ole, ja todennäköisesti jossain vaiheessa sulla ei niitä ole, kun sä meet sinne. Mm. Sen on unohtanut joka ikinen ja unohtaa edelleenkin. Hyppää niin vähän kimppu. Ne jonkun aikaa käy... sitten mätkii sua. Okei, mä saan tolle maakille sen koira. Mitäs tykkäätte, kun toi lintu tulee tosta ovesta läpi tolle? Se on ihan hyvin parkkeerattu sinne. Joo. Morjesta vaan. Okei. Okay. Pitäisikö lähteä meillä hakkee tuo bulldog? Mikäs hän on? Ai, se on tämmönen olkapäällä oleva koira. Olkapäällä oleva koira? Joo, kun tää on kato tämmönen. No tää on koira. Tuo näyttää tältä kalalta tältä tommoselta naamasta. No siis se on jonkun vitun koira ja kala se. Hei. Elä sekoota tuota niin tuon kaverin naamaria ja tuota. Se on kyllä. Kaunis parivaljakko, mitä se nyt sanoo. Eikö sopisikin paljon paremmin tämmönen, tää on sama värinen. Nyt on parempi.
kunnon ilokeesi. Saatana peli kanssa. Täytyy turkkoa se ilokeesi jollain. Tää on tää peli kanssa. Minun on lähty se juokse ja vitun vauhilla saat. Tää on tää peli kanssa mies tämä. Kannattais mun nyt... Misäs tässä näkyy se mun oma leveli? Se on tota niin... Kutonen näyttäis oleva. Se on sun nimeä alla. Kannattaaks tää vielä availla mitään näitä engrami hommia? No, se oli kutonen niin, Spark. Ja sitten tuo narkotin. Kia Narko ja Mortar and Pestle. Tarviiko se olla auki? No ethän se pääse tekemään vissiin näitä, jos ei oo. Nyt on narkotikki ja... No joo. Jos avaa vaan noin. Kyllä sulla pitäisi näkyä ne nyt täällä. Joo, Spark Power ja narkotikin kun avaa, niin pääsee tekee. Tässä, kun me tähän näin katsomaan, niin tuolla ylällä pitäisi olla nyt... Ne on harmaalla kaikki, mutta siellä on se sama Sparkin kuva ja... Mm. Ah, nyt se näkyy tossa Barkboarderi tossa, no joo. Joo, niin klikkaat oikealla sitä ja craft all. Ja sitten siellä consumablessa on rukki kansi ja ruks. No niin, se rupes craftaa niitä. Nyt sitten menet tonne Truxiin. Eli consumablessa Trux. Ja siellä on ja. Sitten tuota narkotikki, niin sieltäkin craft all. Okei. Okay. Ja nyt vaan seisot tässä, niin sä saat levuja ihan... Pitäis tuo kiviä näköjään lisää. Tässä on niitä... Parkkia. Onks niitä siellä? Siin niitä rupes valmistua. Joo, elikkä noin narkotikit on sitten, kun me teimataan elukoita. Niin ne näitä syötetään niille. Niin, okei. Okay. Sitä saa sitä sparkkiakin. Elikkä sparkkia tehdään niinku flintistä ja kiveestä, narkotikkia tehdään narkoperrystä ja pilantuneesta lihasta. Tää on tämmönen pulmentula, tää on ihan sen näköinenkin. Tässä vai? Eikö tämä... Tää isompi. Aa, tää. Rahkabull. Tää ei oo vaan nimeä. Tää on niinku... Semmonen, millä kerätään vaan kiviä, niin tällä niin. On nytkin tuolla niin, kyyvissä. Niin. Se pienentää niiden painon. Niin kun se painaa tuo yksi 100 kiveä 12.5 tällä. Ja kun se on sulla omassa inventorissa, niin painaa 50. Mhm. Joo, joo. Eli tällä kerätään vaan kiviä. Ja tämä elukka on semmonen, millä kerätään metallia. Joo. Ja sitten tollahan saa niinku tota flinttiä ja kiveäkin, mutta... Hei, mulla on sitten tässä tota hyvää tämä... ruokaa, niin maistatpa tätä. Tänne näin, tästä kuule... Hyvää ruokaa. Tästä kato, vetäisetpä huiviin pari noita. Mitä sulla on siellä? Sille syöttää. Kiinnostaa. Vee huiviin niitä pari. Narkotikkiin 100 kertaa tuli tonne inventoriin. Joo, kuulostaa ihan. Vee huiviin pari niitä. Pitääks se vieraanvaraisuutta? Kuoleeks tää jäto? Ei. Tuli lyppää korkealle. Mitä se tonne? Se on melkein yläkertaan saat. Vee huiviin pari kappale. Se tulee uni. Vedetään pari huiviin, katsotaan. Me käytetään sitten sua hyväksy, kun sä sanoo. Ihana. Mä oon aina toivonut tätä. Saattaa olla housuun. Sille tuli uni. Kuinka kauan tää nukkuu? Niin kauan, kun sä oot toi torpori. Ja sit tää tervetuliaishomma. Nui. Tässä ei oikein näe, mitä tää tapahtuu. Sä oot tiipäkkäs käynnissä. No siitä kun heräilet, niin näet. Joo, no housuja ei ainakaan jalassa ne. Ei saatana. Vähän tota ne... Vähän veti äijän veteläks, niin sanotusti. Joo, ne on käsiä nuo narkot. Mutta nyt tiedät, millä ne maistuu. Suoraan meni. Aika hyvin meni huppuun. Olipa mukava ilta taas. En muista mitään, mitä tapahtui.